Moi kaikki, tervetuloa It Gets Faster Now TV-kanavalle. Mä oon Antti ja tänään me puhutaan taas Jyväskylän suuröiden reiteistä, tällä kertaa käsittelyssä vuodet 1988 ja 9. Kaksi edellistä vuotta oli suurta muutosta ja muutos jatkuu kyllä edelleen, etenkin tämän vuoden 1988 kohdalla, mutta ehkä sitten tästä eteenpäin seuraavat vuodet päästäänkin sitten käymään vähän nopeammin läpi pienemmillä muutoksilla. Jos vielä kerrataan, niin vuosien 86 ja 7 reiteille yhteistä oli se, että suuri osa reitistä ajettiin lounaan suuntaan, pätkät oli lyhyitä ja niitä pyrittiin hidastamaan keinotekoisesti ja oli paljon kahteen kertaan ajettavia pätkiä. No, nyt sitten vuonna 1988 lenkit suuntautuu moneen eri ilmansuuntaan, pätkät on pidempiä, rennomman vauhdikkaita, vaikka toki niitä pienten teiden osuuksia ja risteyksiä pätkiltä nyt löytyykin, mutta yhdistettynä enemmän isoon ja vauhdikkaaseen tiehen. Ja kaikki pätkät ajetaan yhteen kertaan. Vuodelle 1988 ralliautoilun kansainvälinen kattojärjestö FISA, eli siis nykyinen FIA, määräsi, että jokaisen rallin täytyy alkaa yleisöerikoiskokeella, ja tätähän sitten toteltiin jopa ihan Korsikalla ja Monte Carlossakin, tosin nämä toteutti sen omalla tavallaan, eli siellä ajettiin vain lyhyitä tavallisia erikoiskokeita, mutta Jyväskylässähän tämä nyt ei tietenkään ole ollut mikään ongelma muutenkaan, että täällä on hyviä yleisöpätkiä aina osattu järjestää, mutta enemmän Jyväskylää koskeva muutos oli se, että erikoiskokeiden kattokeskinopeuden marginaalia nostettiin 10–20%, eli käytännössä 121–132 kilometriä tunnissa. Suurajot ajettiin nyt taas kolmipäiväisenä, mutta hieman pidempänä. Perinteisesti suurajot starttasi perjantai-iltana ja päättyi sunnuntaina päivällä, niin nyt tehtiinkin sitten niin, että startattiin perjantaina aamulla, eli koko perjantai oli jo pitkä ajopäivä, ja sitten sunnuntainakin maaliin tultiin vasta tuossa 6 aikaa illalla. Reittiä saatiin tällä tavalla pidennettyä, eikä tarvittu enää niitä 4 ajopäivää niin kuin vuonna 1987. Kilometrejä on saatu 496, ja erikoiskokeita nyt vaan 39, kun edellisvuonna niitä oli se 52. Tästäkin jo voidaan suoraan päätellä, että erikoiskokeiden keskipituus on kasvanut. Aiempina vuosina tuossa pitkälle 80-luvun puoliväliin saakka erikoiskokeiden keskipituus on ollut tuollaista 9 tai 10 kilsaa, niin nyt se nousee sitten 12,7 kilsaan, eli ihan reilusti pidempiä pätkiä on tulossa. Lähdetään käymään tätä reittiä läpi tästä, eli perjantain reitti kulki nyt tänne Joutsan suuntaan, eli samalla tavalla kuin edellisvuonna, että perjantailenkki Joutsassa, ja avauspätkänä tuttuun tapaan taas Laajavuori, mutta nyt siis ensimmäistä kertaa ajettuna perjantai-aamuna. Ja tässä pätkässä oli nyt pikkuinen muutos, että tähän alkuun oli taas otettu tällaista pientä parkkipaikkapyöritystä, ja ihan tämä lähtö tapahtui sieltä tämmöisen nykyisen Laajishostellin pihalta asfaltilta, ja sitten käännyttiin soralle, ja muutama käännös siinä, ja sitten lähdettiin tutulle reitille, ja sitten maaliintulo oli heti täällä Killerin parkkipaikalla, että täällä päässä ei sitten enää ollut mitään pyöritystä. Tästä lähdettiin sitten kohti Joutsaa, ja ensimmäinen metsäpätkä oli Soimaharju, joka ajettiin jo edellisvuonna, mutta nyt tätä isoa tietä tultiin sitten eri suunnasta, eli edellisenä vuonna se tuli tuolta etelästä ja nyt tultiin pohjoisesta ja sitä oli paljon pidempi osuus. Vauhdikasta iso valtiontietä ja alussa on parit hyvät hyppyritkin. Oikeastaan tällä videolla, kun näitä kuvituskuvia laitetaan, niin ajattelin, että ei ole ihan niin tarkkaa, että mikä kuva on miltäkin vuodelta, että saatetaan hieman käyttää myöskin uudempien vuosien kuvaa, jos saadaan jotain mielenkiintoista näytettävää, niin kuin vaikka nämä hyppyrit täällä vuodelta 1989, mutta ei välitetä siitä. Vauhdikkaan ison tien osuuden jälkeen sitten käännyttiin tänne Röykkyselle pikkutielle, joka oli samaa, mitä ajettiin vuonna 1987, ja aika hurjalta noi pomput näyttää tuolla silloisten autojen alustoilla, että nykyään se toki olisi paljon helpompaa. Sitten EK3 Mutanen, jota oli ajettu vuonna 1975 hieman eri muodossa, itse asiassa paljonkin lyhyempänä. Tämä oli se erikoiskoe, missä Ari Vatanen ajoi ulos kisan kärkipaikalta silloin 75, mutta nyt sitä oli pidennetty molemmista päistä ja alkuun ja loppuun oli tuotu pienten teiden osuudet ja vähän enemmän risteyksiä ja tavallaan tämä edustaa sellaista niin kuin modernia tapaa suurajojen erikoiskokeissa, että yhdistellään paljon erilaisia teitä, paljon risteyskäännöksiä, pientä ja isoa sekaisin, mutta sitten siellä seassa voi kuitenkin olla pitkiäkin osuuksia, tuollaista jouhevaa ja nopeata tietä, niin kuin tässä toi keskiosa on tosi kova vauhtista ja sitten tämä valtiontielinkki tänne viimeiselle pikkutielle on kanssa niin kuin ihan täysiä ajamista vaan. Sitten aivan uusi erikoiskoe Töppöspohja. Kokonaan pieniä teitä, mutta ei mitään hirveän röykkystä, eikä mitään hirveän teknistä, mutta muutama risteys ja ei mitään hirveän vauhdikasta, ihan johtuen siitä, että on sellaista kapeata tietä. Yhtään välitietä tälle pätkälle ei ole mennyt, että sikäli vähän outo veto, mutta tämäkin pätkä olisi kyllä varmasti sopinut siihen vuoden 1987 reittiin ihan sellaisena. Sitten pikkusen hypätään siirtymällä tänne EK5 ylemmäinen, joka oli edellisvuodesta tuttua Mynnilän pitkän erikoiskokeen alkuosaa, joka oli nyt pistetty tuosta keskeltä poikki.
Ja alkuun oli sitten lisätty tämmöinen risteyskoukku, eli startti oli aikaisemmin tästä pieneltä tieltä, niin nyt se oli tästä valtion tieltä ja takaviistoristeys heti siinä 100 metrin jälkeen. Ja näitä risteyskoukkujahan rupesi ilmestymään tuossa parin edellisen vuoden aikana pätkien alkuihin ja loppuihin, ja tämä oli semmoinen konsti, minkä hyödyntämistä edelleen jatkettiin, eli ihan 200 metrin lisäämisellä pätkän alkuun tai loppuun saatiin keskinopeutta laskemaan ihan merkittävästi, ja tietysti saatiin myöskin lisää haastetta siihen ilman mitään keinotekoisia shikaneja tai liian pehmeisiin talonpihoihin tai kärrypoluille menemistä. Nyt tämä Mynnilän osuus jätettiin tosiaan ajamatta, ja samoin jätettiin Rajalahden erikoiskoe pois, ja mentiin suoraan tänne Hotilaan, joka ajettiin nyt toiseen suuntaan, eli tämä siltapaikka on ollut täällä heti alussa. Ja tosiaan Hotilan pätkä on tällaista aika vauhdikasta, pitkiä suoria 90 ja sitten loppukin on ihan heti tämmöisen 90-risteyksen takana. Sitten tosi tekninen erikoiskoe Murakka, tuttu myöskin edellisvuodelta, ja sen jälkeen on sitten tultu Joutsaan puolen tunnin kokoomatauolle. Kokoomatauon jälkeen on ajettu Lempää, joka oli tuttu edellisvuodesta, paitsi nyt siitä oltiin voitu sitten jättää hidasteet pois, ja Vartiamäki oli sitten päivän pisin erikoiskoe, melkein 20 kilometriä, ja ajettiin nyt eri suuntaan kuin edellisvuonna. Ja alkuosa oli myöskin uutta, eli edellisvuoden se loppu meni pikkusen täältä lännempää, ja nyt sitten lähdettiin täältä rallycrossiradan kupeesta. Tällaista aika pehmeätä tietä harjumaastossa, että on penkat reunoilla, mutta aika vauhdikasta, sitten vähän teknisempi metsätieosuus ja sitten taas ehkä pikkusen kovavauhtisempaa, ja sitten päädyttiin tänne taas hienoihin harjumaisemiin tänne nykyisen Leivonmäen kansallispuiston alueelle. Ja täällä puolivälissä tosiaan sitten ne kuuluisat Vartiamäen rappuset, mistä paljon on TV-kuvaakin olemassa. Voidaan oikeastaan katsoa myöskin näitä keskinopeuksia, että kyllähän tämä Lempään keskinopeus nyt oli sitten jo 111,5 kilsaa tunnissa, eli tavallaan ei olisi siihen vuoden 87 tavoitteeseen mennyt. Ja samoin Vartiamäessä ja Muutasessa oltu samoissa lukemissa, mutta muutenhan nämä pätkät olisi kyllä ollut näillä jo vuoden 88 selkeästi nopeammilla autoilla jo hyvässä kelissä ajettuna ihan kelvollisia vuoden 87 reittiinkin. Erityisesti tuo Murakka on ollut todella hidas, 94 kilsaa tunnissa on kyllä tosi hidas metsäpätkäksi, ja se on kyllä ollutkin sitten rallin hitain metsäpätkä ja ainoa metsäpätkä, jossa on menty alle 100 kilometriä tunnissa. Joutsanlenkki oli siinä, sitten taas siirtymä Jyväskylään ja ajettiin Harjun pätkä nyt auringonpaisteessa iltapäivällä lähes samassa muodossa, mutta tänne koulun parkkipaikalle oli lisätty pieni shikaani, ettei sitä nyt ihan pitkänä suorana ole tarvinnut ajaa. Mutta tästä lähdettiin sitten vielä pienelle iltalenkille, jos näin voi sanoa, tänne länsipuolelle. Ja Kuohukin ajettiin nyt eri suuntaan, kun edellisvuonna jo alkua oli hieman pidennetty, eli se edellisvuoden pätkä päättyi jo tänne näin, ja nyt oli sitten tuommoinen 1,5 kilsaa ennen ajamatonta tietä, ja toki tähän suuntaan koko pätkä oli uusi. Parkkolassa oli sitten samaa kuin edellisen vuoden Pöykyssä. Alussa uutta isoa tietä, ja tässäkin muuten tämmöinen koukkuristeys täältä isolta tieltä toiselle valtion tielle. Mutta sitten kovavauhtinen iso tie, sitten liityttiin tähän Pöykyn reitille, mutta eri suuntaan. Eli tämä tekninen Mäkelänkylän tie, sitten pikkusen tässä todella isolla tiellä, ja sitten tiukasta takaviistoristeyksestä vielä tuonne Pöykyn tielle, ja Pöykyn tie on ollut sitten semmoista vähän niin kuin jouheata kylätietä. Nämä pätkät ajettiin tuossa illan suussa 7:30 ja 8:00, niin ei vielä varsinaisesti pimeätä ollut, että pikkusen aurinko oli siinä juuri laskemassa, niin kuin näistä kuvistakin voidaan nähdä. Ja Laajavuoren yötauolle tultiin sitten 9:00, mutta sitten lauantaina lähdettiin kyllä jo 6:30 liikkeelle. Pitkä päivä oli nimittäin edessä. Aivan käsittämättömät 280 kilometriä 18 erikoiskokeessa, melkein nykyisen MM-rallin mitta. Mutta lähdetään käymään reittiä läpi, eli meillä on täällä Korpiahon erikoiskoe, joka on tuttu vuodelta 1985. Ja sitten meillä on Leustun pätkästä uusi versio. Leustuhan tuli mukaan 87, mutta nyt se ajettiin ehkä vähän tutummassa muodossa, eli alkuun otettiin edellisvuoden Tuohikotasen erikoiskokeen reittiä, mutta eri suuntaan ajettuna, eli ensin tällaista, voisiko sanoa, vauhdikkaampaa ja vähän hyväpintaisempaa yksityistietä, ja sitten käännyttiin tänne Tuohikotasen tielle, joka on ollut sellaista selkeästi pientä tietä, ja sieltä sitten palattu hetkeksi vielä tämmöiselle paremmalle pikkutielle, sitten asfalttiristeys, ja liityttiin myöskin siihen vanhaan Painaan erikoiskokeeseen tässä kohtaa, eli tosi isoa valtiontietä, mutta nyt sitä jatkettiin tänne pidemmälle vielä, ja vasta täältä liityttiin siihen vuoden 1987 Leustun reittiin. Erilaisia erikokoisia yksityisteitä, ja sitten täällä on kuuluisa kaatopaikan hyppy, jossa oli aina paljon TV-kuvaajia, ja sitten tämä takaviistoristeys,
ja sitten pienempää tietä täällä, mutta sitten nyt tätä pätkää jatkettiin, oli oikeastaan semmoinen 7,5 kilsaa uutta osuutta. Tämmöinen aika vauhdikas osuus ja sitten pari tällaista risteystä täällä, mitkä oli todella suositut katselu- ja kuvausalueet. Sitten taas erikokoisia metsäteitä, pienempää ja keskikokoisempaa ja sitten lopussa vielä aika hurjat hypyt ennen maaliviivaa. Tosi vaihteleva erikoiskoe, paljon eri tieosuuksia ja risteyksiä, isoa ja pientä ja nopeata ja hidasta. Ja tästä tuli kyllä sitten semmoinen lauantai-aamujen klassikko moneksi vuodeksi. Ja 23 kilometriä mittaa, että aamulla täytyy olla hyvin herännyt, että täällä saa hyvän ajan. Rapsulan pätkä taas mukana. Edellisvuodesta oli muutettu nyt niin, että täältä Mutasen risteyksestä käännyttiinkin vasemmalle tänne kohti Hassia ja ajettiin tällaista vähän harvinaisempaa osuutta, mitä oli edelliskerran ajettu. Muistaakseni vuonna 80 kyllä, Mutasen erikoiskoe silloin myöskin kääntyi vasemmalle. Hassin kylällä on ollut sitten lyhyt siirtymä Konivuoren starttiin, eli Konivuoren erikoiskoetta on myöskin nyt muutettu niin, että se on startannut tästä Puukkoisten tieltä kohti Puukkoisten kylää ja sitten liittynyt tähän vuoden 86 Konivuoren reitille ja siitä vastaavasti, kuten vuoden 87 Konivuori, niin jatkanut tätä Ouninpohjan reittiä, mutta nyt ihan tänne Ouninpohjan maaliin asti. Ja mittaa tälle pätkälle on tullut tosiaan 32,15 kilometriä, eli pisin erikoiskoe Suurajoissa pitkään aikaan, ja ensimmäinen 30-kilometrinen pätkä sitten vuoden 80. Jo vuonna 80 ajettiin juurikin se Mutasen erikoiskoe, ja muistaakseni Muittari oli edelliset yli 30-kilometriset pätkät, kyllä. Ja tosiaan FISAhan kielsi yli 30-kilometriset pätkät, mutta siinä on ollut sitten 10% toleranssi, minkä varjolla sitten Konivuorikin on saanut olla 32 kilometriä pitkä. No edelleen sitten uusvanhaa pätkää Västilä, edellisen kerran ajettu vuonna 1981. Ja silloin ja edellisinä vuosinakin se pätkä on loppunut jo aikaisemmin, mutta nyt jatkettiin vielä tänne pidemmälle ja käännyttiin vielä oikealle tämmöiselle hieman pienemmälle tielle, mutta ei millekään pikkutielle, vaan tämmöiselle maaseudun kylätielle. Västilähän oli kyllä sitten tämmöinen hyvin tyypillinen Pirkanmaalleenkin erikoiskoe, eli kallisteltua valtion tietä, jossa on paljon nyppylöitä, mutta ei ehkä niinkään hyppyjä ja sitten välillä aika kovavauhtista menoa. Kuljettajille varmasti nautinnollinen erikoiskoe. Ja oikeastaan lisää samanlaista sitten seuraavassa, eli Sahalahti, ja tämäkin ajettiin edellisen kerran vuonna 81 hieman eri muodossa ja 80 sitten enemmän tässä samassa muodossa, mutta pienillä muutoksilla, eli tämä pätkän muodossa tämmöisen tavallaan lenkin. Alussa oli tällaista ehkä hieman kapeampaa tietä, mutta ihan vauhdikasta. Täällä on etenkin alkupäässä hienoja mutkia ja korkeuseroja löytyy itse asiassa kaikkialta täältä pätkästä ja risteyksiä löytyy useita, missä on usein TV-kameroita ollut. Mutta ehkä tämän pätkän se ikonisin paikka on tämä puusilta täällä perälenkillä sitten, mikä on sitten etenkin sadekelillä kyllä ollut liukas, etenkin kun sen perässä on sitten tiukka mutka. Ja sitten tämä viimeinen osuus tästä Sahalahden erikoiskokeesta on ehkä se kaikkein hienoin. Täällä on näitä tämmöisiä vähän tiukempia mutkia, missä sitten kyllä on heitetty pitkää sladia. Koivulahti, Laitikkala, Haukila tuttuja kahdesta edellisvuodesta, mutta nyt Laitikkalan erikoiskoetta oli hieman jatkettu täältä lopusta. Aikaisemmin se päättyi tänne Laitikkalan tielle, niin nyt sitten jatkettiin vielä tänne seuraavalle valtion tielle ja käännyttiin oikealle. Ja sitten tämä maalimutka, tämmöinen pitkä oikea, niin tämä tunnetaan semmoisena kunnanrajamutkana ja tässä on kyllä sitten todella usein ollut kanssa TV-kamerat kuvaamassa. Tosi hieno paikka katsoa rallia kyllä edelleenkin. Ja luonnollisesti Laitikkalasta ja Haukilasta, kuten kaikista muistakin erikoiskokeista, kaikki shikaanit ja pihankierrot otettu kyllä pois. Tässä kohtaa sitten 1,5 tunnin kokoomatauko Valkeakoskella ja sitten sieltä on lähdetty liikkeelle tällä yleisöpätkällä, joka ajettiin nyt samassa muodossa kuin edellisvuonna. Ja Savon erikoiskoekin oli lyhennetty taas siihen normaaliin muotoonsa, mutta sitten täältä tulee uusi erikoiskoe nimeltään Siitama. Ja Siitamahan on siitä ennätyksellinen erikoiskoe, että se ajettiin tästä eteenpäin joka vuosi aina samassa muodossa vuoteen 1999 saakka. Ja mikään muu erikoiskoe ei ole ollut näin monta kertaa putkeen mukana Suomen MM-rallissa aina samassa muodossa. Ja sen jälkeen tätä ei sitten olekaan kyllä ikinä ajettu, että se oli niinku kerrasta poikki. Siitama on tämmöinen myöskin hyvin tyypillinen Pirkanmaan alueen pätkä, että on kääntyilevää isoa tietä, ehkä pikkusen vauhdikkaampaa kuin vaikka toi Västilä, ehkä enemmän tuollaista Sahalahden tyyppistä, paitsi sitten täällä alussa on tämmöinen lyhyt kapeamman tien osuus, mutta täällä on pari sellaista teknistä paikkaa, mutta etenkin tämä loppuosa on kyllä tosi vauhdikasta. Ja sitten tässä kun liitytään uudestaan tälle isolle tielle, niin tämä takaviistoristeys on ollut tosi suosittu katselu- ja kuvauspaikka. On kyllä varmasti kaikille tuttu jostain TV-kuvista.
No sitten Väärimäen erikoiskoe oli saanut pikkusen uutta muotoa jälleen kerran, eli nyt lähtö oli täältä Valtiontieltä, jota oli itse asiassa ajettu 70-luvulla, ja nyt pätkää myöskin jatkettiin hieman pidemmälle, ja katsojaoppaassakin jo siellä kuljettajat ihmetteli, että minkä takia pätkä on tarvinnut jatkaa, kun tämä loppuosa on ihan vaan tylsää täysiä loikottelua. Ja tämä olikin kyllä yksi rallin nopeimpia pätkiä, keskinopeus oli melkein 116 kilometriä tunnissa, mutta vielä kovempi pätkä oli sitten tämä seuraava, eli Ristijärvi, jota oli edellisen kerran ajettu Suurajoissa vuonna 1982 Hirvijärven nimellä paljon lyhyemmässä muodossa. Ja alku oli nyt siis uutta, tämmöistä ehkä hieman pienempää tietä, mutta ei mitenkään hirveän hidasta. Takaviistoristeys tänne Ristijärven tielle, jota on sitten ajettu aivan kaasupohjassa semmoisen noin 17 kilometriä. Tästä Markku Alhen sanoi katsojaoppaassa, että kielletty alle 18-vuotiaalta ja 20 kilometriä pakoputken puhdistusta. No lopussa sitten jarrutettiin ja käännyttiin sillasta yli tänne Riukusalmen pienelle tielle, millä saatiin sitten keskinopeus näyttää sopivalta. Ja tätä pientä tietähän oli sitten ajettu edellisen kerran Kalasaaren erikoiskokeella vuonna 1983. Tosiaan erikoiskokeen keskinopeudeksi tuli nyt 120 kilsaa tunnissa, eli aika kovavauhtinen pätkä, ja olikohan rallin toiseksi nopein pätkä nyt sitten, ja toinen, jotka ylitti tämän 120 kilometrin tunnissa rajan. Ja kovilla pätkillä tästä jatkettu edelleen. Ristijärvi oli siis 26 kilometriä pitkä, niin seuraavaksi sitten ajettiin 22-kilometrinen Hassi. Vaikka kaikki pätkät ajettiin yhteen kertaan, niin kahdessa tapauksessa tulee sellaista, että ajettiin kahdella eri pätkällä samaa tieosuutta, mutta vähän eri muodoissa, niin nyt tämä Rapsulan-reitti ajettiin kokonaisuudessaan uudestaan, mutta sitten sitä jatkettiin vielä niin, että täältä Hassin kylältä käännyttiin vasemmalle vielä tänne Hassin tielle. Ensimmäistä kertaa ajettiin myöskin ihan näin pitkälle, jos nyt halutaan jotain kuriositeettia hakea, niin nämä viimeiset 200 metriä ei ole muulloin ollut MM-ralli-reitillä mukana, mutta tosi pitkään semmoiset niin kuin 13 kilsaa isoa tietä putkeen, toki kahdella risteyksellä välissä, ja tässä kohtaa rupesi sitten jo ilta vähän hämärtään, kello oli 7:30, kun tämä erikoiskoe on alkanut, ja lisävaloja on sitten laitettu jo seuraavalla pätkällä, eli Ehikissä, joka välivuoden jälkeen nyt taas mukana, ja Ehikkiä ajettiin nyt sitten niin sanotusti väärään suuntaan, ja mukana oli taas pitkästä aikaa toi Ehikin tie, ja oikeastaan tuota Ehikin tietä oli kyllä ajettu tähän suuntaan esimerkiksi vuonna 1983. Tämä oli nyt sitten se rallin nopein pätkä, eli 121,67 kilsaa tunnissa oli pohjat. Ja tavallaan se ei ole vaikea arvata, kun kyseessä on iso tietä ja matkalla on yksi risteys. Mutta tämä ei siis tuottanut mitään ongelmia. Sitten kun oli jo aivan pimeätä, niin ajettiin Moksin erikoiskoe, joka oli oikeastaan varmasti kuskeille uutta, sikäli, että tähän suuntaan oli ajettu Niemiahon pätkä vuonna 1975 ja edellisvuonna Leustun alkuosa eri suuntaan. Tämmöistä suhteellisen vauhdikasta, mutta pehmosta maaseudun kylätietä. Tosiaan pimeässä ajettiin videokuvan perusteella. Kahtena edellisenä vuonna ei enää ajettu yön yli, mutta 86 ajettiin ne perjantain iltapätkät ja sunnuntain aamupätkät ja 87 oikeastaan se koko torstain lenkki pimeässä, niin nyt oikeastaan nämä kaksi seuraavaa pätkää on ainoat, jotka on ajettu kunnon pimeydessä lisävaloilla. No jos Leustusta tuli se lauantai-aamun klassikko, niin sitten tästä erikoiskokeesta tuli lauantai-illan klassikko pimeässä, eli surkea. Koko rallin toiseksi pisin pätkä 28 kilometriä. Nimensä mukaisesti kyllä varmasti joillekin aika surkea erikoiskoe. Vaikea pätkä, paljon rytmivaihdoksia, paljon eri tieosuuksia, tosi isoa tietä ja tosi pientä tietä. Vaikka surkea reitti on tavallaan muuttunut vuosien varrella jonkin verran, niin tämä on ollut se pätkän luonne nimenomaan se, että on ollut ne monta vaihtelua ison ja pienen välillä. Tämä tämmöinen pienten teiden lenkki on ajettu täällä vuonna 1988 ja ne tiet on ollut silloin vielä aika pehmosia. Seuraavan kerran niitä on sitten ajettu vasta tästä 20 vuotta eteenpäin. Sitten tämä surkeen tämmöinen kulmikkaampi metsäautotie, aika pehmeätä ja siellä on teräviä mutkia ja teräviä hyppyjä. Ja sitten on liitytty tänne edellisillan Parkkola-reitille sitten isoa tietä, pientä tietä, isoa ja keskikokosta. Eli monta rytminvaihdosta. Ja tosiaan yli puolet rallin pituudesta ajettiin nyt tässä lauantaina. Mutta sunnuntai oli vielä jäljellä, ja sunnuntaita varten oli nyt sitten otettu tämä itälenkki takaisin, voisiko sanoa, että koillislenkki, mutta Konneveden suuntaan suuri osa pätkistä ja Laukaan suuntaan. Pätkiä, mitä oli edellisen kerran ajettu vuonna 1985. Ensimmäisenä aivan uusi yleisöpätkä Vaajakoski, katupuisto erikoiskoe ja jonkin verran myöskin teollisuusalueen huoltoteillä ja parkkipaikoilla pyörimistä. Varmaan ihan ok pätkä, mutta tietysti jotenkin vaikea miettiä, että minkä takia on haluttu sunnuntai-aamuna yleisöerikoiskoe järjestää, mutta ehkä se siihen aikaan on jotenkin sopinut kuvaan, että on ihmiset ollut liikkeellä. Ruuhimäki ajettu samassa muodossa kuin edellisvuonna,
mutta sitten tulee 2 uutta erikoiskoetta, jotka jäis kyllä sitten elämään vuosikymmeniksi, eli Laukaa ja Lankamaa. Ja näissä pätkissä yhteistä on se, että ne ajetaan suurimmaksi osaksi yksityisteillä, mutta ovat aika vauhdikkaita ja kummastakaan ei löydy oikeastaan yhtäkään hyppyä. Laukaa on näistä ehkä vähän niin kuin hyväpintaisempi, mutta nämäkin tiet on varmaan muuttunut vuosien varrella koko ajan leveämmäksi, ja ehkä ne on ollut enemmän vielä pikkutietä tällöin vuonna 1988, mutta alussa on tämmöistä aika vauhdikasta, pitkiä suoria ja tiukkoja mutkia, että täällä lopussa on enemmän näitä pelto 90. Ja sitten Lankamaa on taas, kuten moneen kertaan on eri yhteyksissä todennut, niin hyvin omaperäinen erikoiskoe Suomen MM-rallissa, että etenkin tämä hiekkaharjuosuus täällä keskellä pehmeätä, mutta leveätä ja kovavauhtista ja penkat reunoissa. Muutenkin tällä tiellä ei ole juurikaan ojia, että kivet ja puut on sitten heti tien reunassa kiinni. Ja nämähän on sitten myöskin Juha Kankkusen kotiseudun teitä, ja juuri tällöin vuonna 1988 hän menetti rallin voiton täällä sen takia, että auto tänne hajosi, mutta se nyt olisi voinut tietysti tapahtua jossain muuallakin. Tämä sunnuntai-lenkki menee vähän jännästi sillä, että tästä ei oikeastaan muodostu semmoinen yksittäinen lenkki tai puoliympyrä, vaan enemmän semmoinen niin kuin sarja tämmöisiä pienempiä lenkkejä, jos näin voi sanoa, että ensin täältä lähdetään Jyväskylästä, Vaajakoski, sitten Ruuhimäestä tullaan takaisin, ajetaan Laukaa, sitten pitää taas mutkitella paljon, että päästään Lankamaahan. Sitten kun tullaan täältä Lankamaasta, niin lähdetään tänne Koilliseen tekemään tänne Konneveden suuntaan ylimääräinen kunniakierros, ja sitten täältä tullaan takaisin ja sitten vielä kierretään tätä Kalliokoskea varten, ja täältäkin vielä hirveät kiertämiset, ja sitten tullaan takaisin siihen, mistä jo kerran ajettiin ohi, ja sitten vielä viimeiset pätkät kohti maalia. Mutta tosiaan täällä EK35 Leskelä, joka oli ajettu edellisen kerran vuonna 1982 Leskelän kylä-nimisenä. Sikäli harvinainen pätkä tällä reitillä, että ei ole yhtään risteystä ja vain yhtä tietä alusta loppuun, että olikohan sitten Haukila ja Savo 2 muuta. Nämähän oli oikeastaan vuoteen 1985 saakka enemmän se sääntö kuin poikkeus, että erikoiskoe oli niin kuin yleensä 1 tie tai korkeintaan 2 tietä, ja se oli jo sitten aika harvinaista, jos oli useampi tie yhdistetty. Aikaisempina vuosina tämän erikoiskokeen parhaat paikat on ollut tässä alussa terävä hyppy ja sitten täällä 3 kilsan kohdalla siltapaikka, mutta sitten tietöiden myötä sitä ekaa hyppyä oli loivennettu ja ilmeisesti siltaa jotenkin levennetty niin, että se ei ole enää yhtä hyvä. Eli tämä erikoiskoe oli ehkä tavallaan vähän pilattu sillä, että tietä oli parannettu, jos näin voi sanoa. No sitten Johtikylä, johon oli laitettu uusi alkuosa. Näistä teistä mulla ei ole ihan hirveästi tietoa, mutta käsittääkseni aika pientä tietä on tämä alkuosa. Tosin täälläkin on aika pitkiä suoria. Ja sitten liitytään tähän vanhaan Johtikylään, jota nyt sitten ajettiin eri suuntaan kuin aikaisemmin. Eli aikaisemmin on ajettu myötäpäivään, niin nyt sitten vastapäivään. Eli sekin on tavallaan ollut myöskin uutta nuotitettavaa kaikille. Ja uutta nuotitettavaa on kyllä ollut sitten Kalliokoskellakin. Alkuosa on ollut tuttua. 84 ajettiin toi pikkutie ja 85 ajettiin toi iso tietä, mutta sitten tänne loppuun on tehty tämmöinen lenkki tämmöisille kapeammille teille, mutta näyttäisi ainakin kartan perusteella, että aika suoria teitä. Sitten on palattu tänne vanhalle pätkälle, mutta nyt eri suuntaan. Ja sitten lopussa taas tämmöinen pieni koukku maaliin. Ja Kalliokoskestahan tunnetaan ehkä parhaiten tämä siltapaikka täällä pätkän puolivälissä, missä on oikein alas ja sitten silta ja sitten vasen ja sen vasemman jälkeisessä semmoisessa pienessä sumpussa semmoinen joku maakivi tai semmoinen, mikä heittää autoja hienosti vinottain. Kalliokosken jälkeen tosiaan pitää nyt tehdä tämmöinen kunniakierros, että on päästy takaisin tänne seuraavalle pätkälle, eli Äijälä, joka on ajettu edellisen kerran vuonna 1985, ja nyt sitä oli jatkettu. Tämä välissä oleva valtiontie on nykyään asfalttia, mutta luullakseni silloin se ei vielä ole ollut. Sitten tämmöisiä pieniä teitä. Tämä on mennyt täältä maatilojen kautta ja sitten tämä on tällaista aika kovavauhtista metsäautotietä. Ja tarkoitus oli ajaa vielä tämä pieni metsäautotie tästä, mutta katsojappaan mukaan se tie oli tuhottu kyläkisassa jo aikaisemmin, mikä jotenkin tuntuu älyttömältä ajatukselta, että kun MM-ralli on varannut pätkän käyttöön, niin sitten joku kyläkisa saa ajaa sitä ja ajaa sen pilalle niin, että MM-rallin pätkää joudutaan lyhentämään. Ja viimeinen erikoiskoe on sitten ollut Kuukanpää, ja Kuukanpää ensimmäistä kertaa sitten vuoden 1985 ja viimeistä kertaa ikinä, ja sitä siltapaikkaa nyt tässä ei ole ajettu, vaan lähtö on ollut täältä samasta kuin vuonna 1984 ja maali sitten samoin kuin vuonna 1985. Eli tämmöinen tosi lyhyt pätkä on sitten päättänyt ralli, ja tämäkin on ilmeisesti lähetetty televisiosta. Jos me katsotaan vähän tätä vuoden 1988 reittiä sen suhteen, että minkä verran oli uutta ja minkä verran vanhaa, niin lähes puolet reitistä oli täysin uutta.
eli joutui tekemään uudet nuotit, eli joko ihan uusia pätkiä tai uusia osuuksia tai sitten eri suuntaan ajettuja. Tuommoinen 150 kilsaa saatiin edellisvuodelta hyödynnettyä, ja toki niistäkin sitten vielä kun poistettiin niitä hidasteita, niin niitä nuottejakin piti katsoa sitten vähän eri tavalla. Ja oikeastaan voidaan tarkastella vielä sen verran tätä reittiä, että en nyt mitään laskelmaa ole tehnyt, mutta sanoisin, että lauantaina on ajettu selkeästi enemmän valtion teitä ja isoa tietä. Korpiaho on ollut vielä yksityisteitä ja Leustussakin ehkä suurin osa, mutta sitten Rapsulasta eteenpäin on ehkä niin, että pikkutiet on lähinnä semmoisia mausteita, niin kuin tuossa Rapsulan alussa tai Konnivuoren keskellä tai Ristijärvessä lopussa. Sitten taas jos katsotaan näitä perjantain pätkiä, niin täällä oikeastaan se asetelma on toisinpäin, että ne ison tien osuudet on ehkä enemmän semmoisia mausteita, niin kuin vaikka Soimaharju alussa tai sitten täällä Lempään keskellä, mistä meillä on myöskin kuvamateriaalia. Ja vastaavasti sitten sunnuntaina painotus on ehkä enemmän näissä yksityistiepätkissä. Toki Ruuhimäessä on pari kilsaa isoa tietä ja sitten Kalliokoski ehkä poikkeuksena, että siinä on iso osa ison tien ajamista, mutta muuten sitten enemmän tällaisia yksityistiepätkiä. Eli aika suuri kontrasti tuossa lauantaissa, mutta toisaalta se myöskin sitten on kattanut yli puolet rallireitistä. No sitten jatketaan vuoteen 1989. Hyvin pitkälti samoilla systeemeillä mentiin, mutta ehkä suurin ero oli se, että perjantai- ja sunnuntai-lenkit vaihdettiin tavallaan päikseen, eli perjantaina oli nyt tämä itälenkki ja sunnuntaina sitten tämä Päijänteen itälenkki eli Joutsan lenkki. Muuten samat systeemit, testierikoiskoe Laajavuoressa ja perjantai-aamuna lähdettiin matkaan. Laajavuoresta jätettiin nyt pois se alkupyöritys ja seuraavat erikoiskokeet oli tuttuja edellisvuodesta eli Laukaa, Lankamaa, Äijälä, joka oli lyhennetty siihen vuoden 85 muotoonsa, sitten Jouhtikylä ja Kalliokoski, mutta sitten varmastikin on paljon iloa aikanaan tuottanut Myhimpään paluureitille ensimmäistä kertaa siis vuoden 85 jälkeen ja ajettuna nyt eri suuntaan, eli viimeksi on tähän suuntaan ajettu vuonna 1974. Myhimpäähän on kyllä tämmöinen Suureo-klassikko ja iso tietä alusta loppuun, ei risteyksiä ja paljon nyppylöitä ja hyppyjäkin. Erityisesti täällä alkupäässä on tämmöiset triplanyppylät, mitkä on hyvin usein TV-kuvissa ollut ja sitten tullaan tänne Myhimpään kylälle, niin tämä on myöskin toinen paikka, mistä on usein kuvattu ja sitten loppuosa on tällaista museotietä, joka on ehkä pikkusen kulmikkaampaa ja sielläkin on teräviä hyppyjä, mutta ei ehkä ihan niin paljon niitä hyppyjä. Haastava erikoiskoe kyllä. Myhimpään keskinopeus on ollut 120,85 kilometriä tunnissa, eli on se ollut kovavauhtinen, mutta ei edes perjantain nopein eikä koko rallin nopein, mutta kuitenkin siinä nopeimpien joukossa. No sitten on jatkettu Pieksämäen tunnin tauon jälkeen uusille tai uusvanhoille pätkille, eli Toikkala ja Alajoki oli tuttuja vuodelta 1984, mutta silloin ajettiin eri suuntaan. Molemmat on tällaisia semiteknisiä pätkiä, erityisesti Toikkala ajetaan kokonaan yksityisteille, jotka on ehkä vähän pehmeitäkin ollut tähän aikaan, ja sitten taas Alajoella löytyy vähän tällaista hyppyriä, ja sitten lopussa on pieni pätkä valtion tietä. Täysin uusi pätkä on sitten ollut tämä Halttula, josta katsojaoppaassa ei ole kyllä kuljettajat hirveästi tykännyt, on ihmetellyt, että minkä takia on pitänyt tämmöinen pätkä laittaa, että onko vaan yritetty saada lisää kilsoja väkisin mukaan. Että aika erikoinen pätkä Suurajoille, että pitkiä suoria ja 90 ja osittain aika vauhdikastakin menoa, mutta sitten ehkä kaikkein näyttävin paikka on sitten ollut täällä lopussa nämä 90 mutkat juuri ennen maalilippua. Ruuhimäki on nyt ajettu eri suuntaan, eli nämä hypyt on taas ajettu tavallaan tuttuun suuntaan. Viimeksi tähän suuntaan on ajettu vuonna 1982. Ja sitten on taas tultu Harjulle, ja sama systeemi, että sitten Harjun jälkeen vielä 2 pätkää tähän iltaan, ja nyt tällä kertaa ne on ollut Vesala ja Kuohu, eli Vesalan erikoiskoe on nyt sitten tavallaan uutena, mutta tästä on ihan pieniä palasia ajettu vuoden 87 Vesalan erikoiskokeella, ja sitten aiempina vuosikymmeninä Kuohun erikoiskokeella, eli oikeastaan vuoden 1974 Kuohun loppuosa on ajettu samaan suuntaan kuin tämän erikoiskokeen loppuosa. Mutta käytännössä tässä on lähdetty jostain Soramontun huoltotieltä, sitten on käännytty tänne Valtiontielle, missä on menty kyllä aivan täysiä, ja sitten ehkä pikkusen mutkaisempaa on ollut tämä loppuosa. Ja sitten Kuohu samaan suuntaan ja samassa muodossa kuin edellisvuonna, ja tässä kohtaa ehkä pikkusen on ollut pimeämpää kuin edellisvuonna, mutta se on ehkä johtunut lähinnä säätilasta, että aurinkoisena päivänä tuommoinen syysilta saattaa olla valosampi kuin sitten, jos on pilvistä ja sateista. Lauantai on edelleen ollut rallin pisin päivä, mutta ei niin pitkä kuin edellisvuonna, eli nyt kilometrejä on ollut vain
254 ja tasan puolet rallin pituudesta. Korpeoho ja Leustu tuttuja edellisvuodesta, mutta sitten tänne on lisätty vaheri uutena. Ja vaheriahan ajettiin vuoden 1987 suurajoissa ja reitin loppuosa on sama kuin tämä vaherin toinen versio, mutta eri suuntaan. Ja alkuosa nyt sitten täältä pohjoisesta Tarvajärven tieltä, jota oli viimeksi ajettu näköjään vuonna 1980 ja silloinkin eri suuntaan ja tähän suuntaan oli ajettu vuonna 1978. Eli alussa kahta tällaista valtiontietä ja niiden välissä tämmöinen risteys, mitä sanotaan laivalaiturin risteykseksi ja sitten on täällä 14,1 kilometrin kohdalla käännytty pienelle tielle, joka on ollut tosi röykkystä metsäautotietä ja sieltä sitten on päästy lopussa vielä isolle tielle hetkeksi. Ja tässäkin aamun alkajaisiksi on jo ajettu sitten yli 20 kilometristä pätkää. Rapsulla oli korvattu sitten Hassin erikoiskokeilla, jossa uusi alkuosa täältä Alhojärveltä. Tosin tätä osuutta oli joskus 60-luvulla kyllä ajettu. Periaatteessa nyt siis uusi osuus, aika vauhdikasta tietä ja pari risteystä. Ja sitten on liitytty tänne Hassin tielle, jota on nyt sitten ekaa kertaa ajettu pohjoisesta etelään päin. Ja taas lyhyellä siirtymällä sitten Konivuoreen ja tästä eteenpäin tuttuja pätkiä Konivuori, Västilä, Sahalahti, Koivulahti, mutta sitten tulee uusi nimi Uskila, eli nyt Laitikkala ja Haukila yhdistettiin toisiinsa. Tänne väliin on jäänyt tämmöinen pieni osuus täältä Uskilan kylältä, tosi kova vauhtista ja yksi risteys, ja se risteyskin on vielä asfalttia. No tästä on sitten taas jatkettu Valkeakosken, Savon ja Siitaman kautta eteenpäin, mutta nyt on taas uusi vanha erikoiskoe uudessa muodossa, eli Juupajoen erikoiskoetta ajettiin 86 loppuosaa eri suuntaan ja 83 keskiosaa, ja alkuosaa oli ajettu sitten 70-luvulla Salokunta-nimisenä erikoiskokeena, mutta tähän oli myöskin lisätty uusia osuuksia. Eli aivan lähtö on ollut täältä pieniltä teiltä, ja tässä on taas tämmöinen risteyskoukku. Heti lähdön jälkeen on risteys, ja sitten tämmöistä pientä tietä, ja sitten liitytään tälle valtion tielle, joka nykyään on suoristettua ja asfaltoitua, mutta tämä on kyllä silloinkin ollut jo tosi leveätä ja kovavauhtista tietä. Sitten on käynyt tämmöiselle pikkutie-lenkille, joka on alussa teknistä, ja täälläpä sitten on se mutka, missä Carlos Sainzilla Toyota kaatui, ja tietyllä tavalla ralli ratkesi siinä, ja sitten myöskin tässä on se silta, minkä kaiteeseen Carlos osui sitten sen jälkeen, kun rengas puhkesi siinä. Sitten tämä ainakin näyttää tämä pikkutie tosi kovavauhtiselta, sitten taas palataan tänne valtion tielle, ja tässä on tällaisia tosi syvästi kallistettuja mutkia, ja sen verran täytyy tässä nyt ehkä poiketa linjasta ja kertoa tämmöinen henkilökohtainen muisto, että juuri näissä mutkissa on ollut ensimmäisen kerran elämässäni katsomassa suurajoja vuonna 1989. Ja tosiaan tältäkin pätkältä nyt tätä videokuvaa on sitten uudemmilta vuosilta, että saadaan näytettyä, miltä tämä näyttää. Tämä valtiontie on päättynyt tänne Juupajoen kirkon kupeeseen, ja tässä on pinta muuttunut hetkeksi asfaltille, samoin kuin vuonna 1983 oli. Sitten tulee tällaista vähän kulmikkaampaa osuutta, että on pitkiä suoria, mutta sitten myöskin tiukkoja mutkia. Ja sitten jatketaan siitä tänne pikkusen mutkikkaammalle loppulenkille ja sitten vielä viimeisestä risteyksestä pikkusen pienemmälle tielle, mutta tässä 89-versiossa tämä pätkä nyt päättyi sitten jo pian tämän Sammalniemen lomakeskuksen jälkeen, että ihan tälle niin kuin metsäautotielle asti ei erikoiskoetta ajettu, vaan se oli ainoastaan siirtymänä. Seuraava erikoiskoe Haukilahti oli tavallaan tuttua siitä vuoden 1983 Kalasaaresta, mutta nyt se jatkui hieman pidemmälle tätä isoa tietä, ja toki tätä alkuosaa oli sitten edellisvuoden Ristijärven lopussa ajettu. Eli tosiaan alussa vähän pienempää tietä, ja sitten lopussa tullaan tänne peltoaukeille, missä se ehkä pikkusen muuttuu vauhdikkaammaksi, ja sitten risteyksestä liitytään tuohon isolle tielle, ja täälläkin sitten tämä mutka, joka nykyään on suoristettu pois, niin se on ollut silloin asfalttia. Kaipolan vuori välivuoden jälkeen mukana taas reitillä, ja tämähän on tämmöinen aika röykkyinen erikoiskoe. Toki tässä alkuosan tällaista hyväpintaisempaa tietä, mutta sitten loppu on tällaista, mennään näille soramontuille, niin löytyy kyllä pehmeyttä ja kiveä ja röykkyä. Viimeistä kertaa Huhtien erikoiskoe, joka ajettiin nyt taas siihen vuoden 86 suuntaan, mutta nyt pikkusen pidempänä. Ja surkeita muutettiin nyt siten, että alkuosa tuli täältä lännestä, mutta muuten sitten loppuosa oli sama. Ja nyt sitä Parkkolaa ei ollut ajettu perjantaina, niin tällä erikoiskokeillakaan ei ollut sitten sitä ongelmaa, että tieto olisi ollut huonossa kunnossa 2 ajokerrasta. Näin saatiin pitkä lauantai-päivä käytyä läpi, ja täällähän oli kyllä sitten näitä 20-kilometrisiä erikoiskokeita, samat 5 kappaletta, joista Konivuori sitten vielä yli 30-kilometrinen, mutta muuten ehkä pikkusen kevyempi päivä, mitä se 88. Sitten Joutsanlenkiltä edellisvuodesta tuttu Vaajakoski, Soima, Harju, Mutanen, Töppöspohja, mutta sitten Lempään erikoiskoetta oli muutettu siten, että lopussa mentiin vielä tänne Haran erikoiskokeelle lyhyeksi matkaa, ja Haraa oli ajettu viimeksi vuonna 1981. Tämmöinen pieni pätkä oli sitten näillä yhteistä tässä. Ja sitten
edellisvuoden reitistä taas ylemmäinen, mutta sitten Mynnilän erikoiskoe oli nyt taas reitillä, eli tämä oli tavallaan sen vuoden 87 erikoiskokeen loppuosa, eli tällaista valtion tietä ja sitten lopussa tämä takaviistoristeys, mikä oli kyllä todella suosittu katselu- ja kuvauspaikka ja todella monelta vuodelta tuttua kuvamateriaalia löytyy sitten tästä tämmöisestä hieman väärinpäin kallistetusta pitkästä takaviistoristeyksestä. Sitten uusi vanha erikoiskoe, en tiedä voisiko jopa puhua klassikosta, mutta Lahdenpohjat myöskin vuoden 81 jälkeen ekaa kertaa mukana. Ja edellisvuoden kohdalla, kun oli nyt vähän sitä, että täällä Joutsan lenkillä ei ollut niin paljon niitä valtiontien pätkiä, niin tämä nyt sitten vähän ehkä tasapainottaa sitä itse asiassa samalla tavalla kuin Myhinpää toi lisää valtiontien ajamista sinne Pieksämäen lenkille, niin tässä oli kyllä nyt sitä isoa tietä ja oikeastaan kyllä sitten tällä Rajalahden erikoiskokeillakin tämä loppuosa oli isoa tietä ja lopussa se itse asiassa muuttui vielä asfaltiksi ennen tätä viimeistä risteystä ja maaliviivaa. Ja Rajalahtihan oli ajettu 87, mutta eri suuntaan. Ja sitten edellisvuodesta tuttuja oli Hotila ja Murakka ja Vartijamäessä oli nyt sitten uusi loppuosa. Eli alku oli sama, mutta sitten hyvin pian niiden rappusten jälkeen jatkettiin tästä tänne etelään eikä käännytty tuonne pohjoiseen menevälle tielle. Ja tämä loppu oli tällaista aika jouhevaa, kovavauhtista alamäkiosuutta. Markku Alainen oli tuskailu vuoden 1988 katsojaoppaassa, että mahtaako hänen ajajauransa aikana vielä Suurajot saada pysyvän reitin, jos ei ole jatkuvasti uutta, koska niiden parin vuoden aikana tuli aika paljon uutta nuotitettavaa, mutta nyt tässä vuoden 1989 kohdalla tilannehan on jo huomattavasti parempi, että 70% on edellisvuoden reittiä sellaisenaan ja vaan 16% on ollut uutta ja sitten vielä pikkusen noita vanhempia pätkiä uudelleen käytettynä. Ja katsotaan nopeasti kanssa näitä pätkien keskinopeuksia. Nopein pätkä on ollut Hassi 122,7 kilometriä tunnissa. Melkein samoihin lukemiin on yltänyt Vesala 121,8 kilometriä tunnissa ja Myhinpää 120,8. Mutta sitten kun mennään tänne rallin loppupuolelle, niin keskinopeudet laskee ja siihen saattaa tietysti vaikuttaa sekin, että tuossa Ponivuoren ja Västilän kohdalla ne selkeästi nopeimmat kuskit keskeytti, Kankkunen, Aleen ja Vatanen, että varmasti näillä loppupätkillä olisi saattanut olla vielä vähän kovempia keskinopeuksia, mutta toki nämä pätkätkin on ehkä ollut sitten pikkusen hitaampia ja erityisesti sunnuntain kohdalla näkyy, että ei mennä yli 112 kilometrin tunnissa. Ja myöskin huomioitavaa, että toi Lankamaan keskinopeus on noussut tonne 119, kun se edellisenä vuonna oli 114. Toki siinä Aleen on saattanut ehkä pikkusen hidastaa, kun on nähnyt, että Kankkunen on keskeyttänyt. Ja toinen, missä tätä eroa näkyy, on Leustu, joka oli 88 vuonna siis 100 kilsaa tunnissa, ja nyt 89 vuonna se on ollut 104 kilsaa tunnissa. 507 kilometriä, 43 erikoiskoetta ja yhtäkään tieosuutta ei toistettu, eli kaikki nämä piti nuotittaa erikseen. Sitten voisi miettiä, että oliko tämä 500 kilometrin rajan rikkominen riittävästi vai pystyisikö vielä vähän ahtamaan lisää, mutta siitä ehkä kuullaan sitten seuraavien vuosien reiteillä. Kiitoksia taas seurasta ja palaillaan seuraavilla videoilla. Moi!